Moi ja tervetuloa takaisin muotoilevan palveluhallinnan videoiden pariin. Tällä kertaa aiheenamme on palvelutuotteistuksen strategiat. Mennäänpä katsomaan asiaa tarkemmin. Yksinkertaisesti voidaan sanoa, että palvelussa on kyse siitä, että palveluntuottaja käyttää kyvykkyyksiä asiakkaan eli palvelukäyttäjän hyväksi. Ravintolalla on tarvittava osaaminen valmistaa ja tarjolla maistuvaa ruokaa sekä suositella ruokaan sopivia juomia. Sairaalassa lääkärit ja sairaanhoitajat taas osaa auttaa potilaita vaivojensa hoidossa ja autokaupassa automyyjillä on tarvittava osaaminen ja tietämys opastaa meitä asiakkaita oikean auton valinnassa. Osaamisen ja taidon lisäksi tarvitaan myös muita kyvykkyyksiä. Palveluiden tuottamiseen käytetään erilaisia työkaluja. Lisäksi tarvitaan myös soveltuvat tilat palveluiden tuottamiseen. Esimerkiksi auton huolto ei onnistu ilman työkaluja ja asianmukaisia huoltotiloja. Palveluiden kanssa samaan pakettiin sisältyykin usein erilaisia tuotteita. Juomasi viini ravintolassa tai lääkärin sinulle määräävät lääkkeet ovat yksi esimerkki tuotteista, jotka usein sisältyvät asiakkaan kokemaan kokonaispalveluun. Itse asiassa tuotteen toimittaminen asiakkaalle ei onnistu ilman palveluja. Palvelut on siis aina mukana kuvioissa, halusimme tai emme. Asiakkaan kokeman palvelun voi siis pilkkoa elementeiksi, jotka ovat palvelun rakennuspalikoita. Nämä elementit voivat olla mitä tahansa aineettomia palveluja tai aineellisia tai aineettomia tuotteita. Palvelulla on aina ydinominaisuus tai ominaisuudet, jotka täyttävät asiakkaan tarpeen. Ydinominaisuuksien lisäksi tarvitaan kuitenkin muita tukevia ominaisuuksia, jotka eivät ole varsinainen palvelun ydin, mutta olennaisia, joskus jopa välttämättömiä ominaisuuksia, jotka mahdollistavat palvelun kitkattoman käytön. Nyt me aletaan lähestyä alkuperäistä aihetta. Jokainen palvelupaketin elementti edellyttää, että palvelun tuottajalla on tarvittavat kyvykkyydet ja toimintamalli niiden tuottamiseen ja toimittamiseen. Mikäli näitä elementtejä ja niihin liittyviä erilaisia toimitustapoja on paljon erilaisia, muuttuu palvelun kannattava ja laadukas tuottaminen hyvin haastavaksi. Tämän takia palveluja pyritään vakioimaan ja toimimaan tehokkaasti sekä kannattavasti sovittua, vakioitua palveluprosessia toistamalla. Mutta mitä jos palveluiden luonne tai asiakas vaatii räätälöityä ratkaisua? Pitääkö silloin luopua vakiointiajatuksista ja hyväksyä tosiasiat? Tähän kysymykseen vastaa palvelustrategian tuotteistusmallit. Vakiointi tarkoittaa, että palvelua tuotettaessa ei tehdä asiakas- tai tapauskohtaisia poikkeuksia. Tämä mahdollistaa tehokkaan palvelun toimitusprosessin, joka tukee myös suuria tilausvolyymeja. Vakioidussakin mallissa voi olla joitakin asiakaskohtaisia valintoja. Esim. Käyttäjä voi valita hänelle tuotettavan tuotteen värin, mutta valinnatkin ovat tiukasti rajattuja ja määritelty osana tuotteistusprosessia. Vakioinnin vastakohtana on räätälöinti. Palvelu räätälöidään vastaamaan asiakkaan tarpeita. Räätälöidyn palvelun toistettavuus ja tuotantotehokkuus ovat usein heikompia verrattuna vakioituihin palveluihin, mutta asiakas saa juuri sitä mitä halusi, ilman kompromisseja. Näiden kahden ääripään välissä on vaihtoehtoinen tapa tuotteistaa palveluja, eli massakustomointi. Ideana on vakioida palvelun osaelementit, joita eri tavoin yhdistelmällä voidaan rakentaa asiakkaan tarpeita paremmin vastaavia kokonaisratkaisuja. Kaikissa näissä kolmessa mallissa on omat hyvät ja huonot puolensa. Riippuen tuotettavien palveluiden luonteesta ja asiakasvaatimuksista sekä muista tekijöistä, pitää palvelutuotteen omistajan valita soveltuva malli tuotteistukseen. Ei ole myöskään tavatonta, että samassa palvelusalkussa on usealla eri mallilla tuotteistettuja palveluja. Siinä kaikki tällä kertaa. Ensi kerralla taas jotain muuta mielenkiintoista. Moi moi!